Sinun täytyy kävellä hyvin hitaasti säilyttääksesi tasapainosi. Tässä on epävakaata. Luulen, että sain hyvän otteen siitä tukista. Tämä on todella ryömimistä. Ai, se on pelottavaa. Tuhotaan se. Se on pelottavaa. Kun istun Onneksi olkoon, Vida. Hänellä on kohtaus, voi luoja! Minulla on se! Tarvitsen hänen kiipeävän kenkäni ripustimeen. Mitä? Mitä hän tekee? Joo, nyt ne ovat todella ohuilla ja terävillä stilettokoroilla. Niillä ei voi kaatua. Vau! Melli pärjää hienosti. Vielä yksi viimeinen työ jäljellä. Minä tein sen. Joo, tein sen. Hyvää työtä, Lili. Ne ovat ihmisille, mutta jos laitat ne tasapainoharjoitukseen, se on kuin tasapaino. Nyt olen valmis testiin. Toimiiko se? Se on... Ole varovainen.